lainsäädäntö, kyllä vai ei? Kiitos. Sitten seuraava väittämä. Suomen pitäisi olla energiaomavarainen, kyllä vai ei? Enemmän omavarainen. Ei ole täysin mahdollista. Kiitos. Seuraava. Hybridi- ja sähköautoille pitäisi saada pienempi verotus, matalampi verotus kuin nykyään, kyllä vai ei? Tässä on yksi mielestä. Seuraava. Euroopassa pitäisi olla yhtenäiset energiamarkkinat, kyllä vai ei? Seuraava väittämä. Päästökaupan päästöoikeuksia pitäisi vähentää Euroopassa, kyllä vai ei? Nykytasosta vähentää. Seuraava väittämä. Onko ilmastonmuutos uhka Suomelle lähitulevaisuudessa? Kyllä tai ei? Lähitulevaisuuden. Miten? Lähitulevaisuuden haluaa vastaa ja tulkita. Kiitos. Seuraava väittämä. Euroopan pitäisi olla energiaomavarainen. Kyllä vai ei? Ja viimeinen kyllä ei kysymys. Fossiilisten polttoaineiden käyttö pitäisi kieltää Euroopassa vuoteen 2030 mennessä, kyllä vai ei? Kiitoksia kovasti. Sen jälkeen voidaan siirtyä yleisökysymyksiin, jos sellaisia on syntynyt. Ja näihin sitten toivotaan arvon panelisteilta ytimekkäitä vastauksia, että voidaan ottaa useampi kysymys. Onko yleisöllä kysymyksiä? No, sieltä ensimmäinen, ole hyvä. Niin, mulla oli siitä, että kun tuli tuosta liuskekaasusta puhe, että oletteko te sitten sitä mieltä, että myös Euroopassa pitäisi alkaa sitä lopuksi, koska se on niin tavallaan taloudellisesti kannattavaa. Kokoomus voi aloittaa vastaamisen ja muut saa kommentit, mutta sitten otetaan toinen kysymys vielä, otetaan kaksi kysymystä kerran. No, tämä nyt on henkilökohtainen kysymys, että rouva ohjaa sinua kaunistolla. Tuossa äsken puhuin ydinvoimasta ja sanoit, että niin kuin meidän lapset kiroaa meidän päätöstä, jos me nyt päätetään tukea ydinvoimaa. Mutta tämähän perustuu pelkkään spekulaatioon, eli voi olla myös, että jos me päätetään, että me ei tueta ydinvoimaa, niin kiroa meidän päätöstä, koska me vedetään meidän teknologista kehitystä hirveästi taaksepäin, ihan kuin joku kristinusko keskiajalla. Okei, mielenkiintoisia kysymyksiä. Nämä oli kohdistettu toinen enemmän kokoomuksen ja toinen enemmän vihreän, mutta kaikki saa kommentoida. Tehdään sillä, että molempiin kysymyksiin voi aloittaa Piasta. No, siis liuskekaasua voidaan myöskin tuoda sekä Jenkeistä että Aasiasta, mutta sille on myöskin olemassa niin kuin vastustusta sille, että sitä ruvettaisiin niin kuin Euroopasta hakemaan, niin kuin siis omasta maaperästä sen takia, että jotkut tutkimukset osoittaa, että se myöskin pilaa pohjavesiä. Ja tämä on niinku semmoinen keskeinen kysymys, että itse ainakin haluan niinku varmistua niistä tekniikoista ja myöskin siitä, että mikä se oikeasti on se näyttö, että me voidaan luottaa siihen, että se on turvallista. Joo, sama asia. Esimerkiksi Puolassa on nyt tapahtunut tämmöisiä maaperän romahduksia, kun siellä on satojen metrien syvyydessä hiilikaivoksia. Ja on tämmöinen maalaji, että se herkästi elää ja reagoi vielä vuosikymmenten jälkeenkin. Ja nyt siellä Puolassa on ehkä Euroopan suurimmat nämä liuskekaasuesiintymät, niin siellä tämän tyyppinen riski on huomattavan iso verrattuna niihin autioilla alueilla oleviin liuskekaasualueisiin, joita Yhdysvalloissa ja Kanadassa on. Että tämän tyyppiset pitää selvittää, mutta siitä huolimatta hyvä se katsoa, onko sitä tuotantoa saatavissa. Sitten tästä ydinvoimasta itse on 90-luvulta lähtien kannattanut tätä suomalaista ydinvoimaa turvallisesti ja varmasti rakennettuna juuri ympäristöperusteella, että kun se on tämmöinen ylimenokauden ratkaisu, jolla voidaan vähentää niitä hiilen ja sitten kaasuöljyn käyttöä. Ja kun me ollaan kuitenkin täällä pohjoisessa, niin meillä suhteessa joudutaan käyttämään paljon energiaa. Jos verrataan nyt Euroopan keskiarvoa, niin meillähän tuotetaan liki 3 kertaa enemmän näillä uusiutuvilla, just sen takia, että meidän metsäteollisuudessa saadaan sitä hyvin paljon käytettyä ja käytetään myös uusiutuvaa puuenergiaa ja lämmityksiä ja niin edelleen. Et meillä se, millä Suomi pystyy kohtuuhintaan uutta energiaa järjestämään, on juuri tämä tarkka uusiutuvan lisääminen
Plus sitten tietysti, jos pystytään tuulienergiaa, aurinkoenergiaa jossakin määrin käyttämään, mutta sitten se lisäys, kun me ollaan tosiaan energiaintensiivinen myös teollisuuden rakenteen puolesta, niin me tarvitaan sitä ydinvoimaa ja mieluummin sitten täällä tuotettuna kuin sitten tuontienergiana Venäjältä, jossa sitten nämä olosuhteet on huomattavasti turvattomammat ja vaarallisemmatkin. Saanko mä tuohon ylivoimaan vielä sanoa, kun muutkin sanoi siihen? Mä oon ihan samaa mieltä kuin Johannes Koskinen siinä suhteessa, että mieluummin sitten tuotetaan Suomessa sitä ydinvoimaa, kun tuossa ihan suoraan rajattuna Venäjälle, jota me ei voida kontrolloida niin kuin esimerkiksi turvallisuusnäkökohdista. Mutta kun Saksa teki muutama vuosi sitten sen päätöksen, että siellä päätettiin luopua ydinvoimasta, niin sehän tarkoitti käytännössä sitä, että he hyväksyvät kyllä sen, että heidän takapihalleen rakennetaan tsekkeihin ja Ranskaan ja Puolaan ja muualle. Et niin kun meidän pitäisi katsoa sitä asiaa koko Euroopan näkökulmasta. Et se, että tavallaan katsotaan vain sitä omaa tonttia, että me ollaan nyt hyviä, kun me ei hyväksy sitä ydinvoimaa, mutta antaa naapureiden rakentaa. Niin musta se ei ole niin kun kestävällä pohjalla. Et pitää katsoa sen takia, että niin yhtenäiset Euroopan markkinat on niin kun järkevät. Kiitos. Mä jatkaisin tähän pian. Logiikkahan menee juuri sillä, että ihan samalla tavalla sä sanot, että Suomessa on turvallista rakentaa ydinvoimaa, niin sitten sillä perusteella ajattelet, että Suomessa pitää rakentaa, kun Venäjällä on turvatonta, ja sitten juuri saksalaisia syyllistit samasta, että saksalaiset sanovat, että ydinvoimalla, että he sinne ei rakenna ydinvoimaista rakennetaan. Niin siis Venäjähän ei kuulu EU. Ei, mutta puhutaan rajanaapureista. Mutta siis liuskekaasu on joka tapauksessa fossiilisia. Siitä tulee päästöjä, hiilidioksidipäästöjä. Liuskekaasu ei ole ratkaisu. Se on juuri sitä, että sillä tavalla Yhdysvallatkin ikävällä tavalla lähtee minusta ja vihreistä niin kuin menemään sieltä, mistä on aita on matalin. Eli eivät yritäkään kunnianhimoisesti päästä päästövähennyksiin. Tämä on ongelma, että aina löydetään jostain joku takaportti, jolla hidastetaan uusiutuvien kunnianhimoista kehittämistä. Liuskekaasu ei ole mikään ratkaisu. Sitten, joo, se oli mulle osoitettu kysymys. Mä näen, että varovaisuusperiaate on tärkein periaate politiikassa, koska varovaisuusperiaate on vastuun periaate minulle. Ja se nojaa siihen, että ne riskit, joita kuitenkin sisältyy ydinvoimaan, me emme koskaan saa niitä täysin hallintaan. Ja se, jos tapahtuu ydinvoimaonnettomuus, se tuho on niin totaalinen, että on sitten jälkiviisasta sanoa, että me luulimme, että suomalainen teknologia ja suomalainen peruskallio on varmaa. Varovaisuusperiaate on mielestäni ylitse muiden periaatteena. Ja sen mukaan mä toimin ja olen niin kuin lapselleni sanonut, että toimin niin kuin toimin. Kiitoksia paljon. Sitten otetaan viimeiset kysymykset kerralla, eli yleisökysymyksiä. Käsi ylös. Sieltä ensimmäinen. Tässä meidän kurssilla meille kerrottiin myös EU-komissio näistä ilmastotavoitteista. Niin siellä tuli semmoinen kunnianhimoinen tavoite esiin, eli vuoteen 2050 mennessä päästöjä vähennettäisiin 80% vuoden 1990 tasosta. Ja se kuulostaa aika suurelta määrältä. Ja mä kysyisin nyt teiltä, että uskotteko te, että EU:ssa päästään tähän tavoitteeseen? Ja jos ette, niin millaisen kuvan tämä antaa teidän mielestä EU-kansalaisille tai tästä päätöksenteosta, että asetetaan tavoitteita, joihin ei sitten päästä, ja sitten niitä siirretään eteenpäin? Kiitos paljon. Seuraava yleisökysymys. Jolla ei muita, niin siellä on joko Henrikillä tai Pasi Kuihalla Joo, eli ihan näin kokoomusmuodena. Mulla yksi semmoinen perusarvo on isänmaallisuus. Joten tähän kaivostoimintaan vielä, että miksi, niin kuin, voisitteko vielä niin kuin suullisesti kommentoida, kun te kyllä tai ei vastasitte tähän kysymykseen, että pitäisikö, niin kuin, pitäisikö kieltää ulkomaisten kaivostoimijoiden vapaa toiminta Suomessa. Niin eikö tämä just niin se, että me annetaan vapaasti toimia niin kuin ulkomaisten yritysten Suomessa, se vähentää suomalaisten yritysten kilpailukykyä. Ja siis meidän pitäisi just panostaa siihen, että me saataisiin suomalaista yrittäjyyttä nousemaan sillä kaivostoiminnan alallakin. Koska meillä on paljon luonnonrikkauksia, mitä me voitaisiin hyödyntää siihen, että me saataisiin meidän kansantalous pyörimään. Kiitos kovasti.
Kiitos kovasti. Eli näihin kysymyksiin vastauksista samalla voi käyttää tällaisen loppupuheenvuoron. Eli olkaa hyvä, vaikka vihreät, demarit, kokoomus siinä järjestyksessä. Ole hyvä, Kirsi. Joo, minusta on tärkeää se, että tai vihreät näkee, että komission on oltava kunnianhimoinen. Jos komissiolta puuttuu kunnianhimoa, niin sitten ne tavoitteet, ne ei edes pyritä tsemppaamaan ja tekemään tiukkoja, vaan edistystoimenpiteitä juuri energiatehokkuuden, päästövähennysten pienestämisen ja muuta. Mutta se, että pitäisi olla välitavoitteita. Vihreät näkee sen ongelmana, että sieltä puuttuu välitavoitteet, jotka olisi pitänyt nimetä, että mitkä on ne askeleet, joita pitää siihen mennessä tavoittaa. Että se on niin kuin olennaista. Sitten mä oon samaa mieltä, siis niin kuin mä sanoinkin, että mun mielestä ulkomaisten kaivosyhtiön toimintaa pitää rajoittaa täällä, koska on käynyt ilmi niin, että maailmalla ja Suomessakin, että kun ulkomainen firma tulee, niin se vähän katsoo sillä läpi sormien kaikkia niitä velvoitteita ja muita, kun ajattelee, että tämä ei koske meitä sillä tavalla. Mutta se, että Talvivaara taas on kotimaisesta kaivosteollisuudesta surullisen kuuluisa esimerkki, että kun lähdetään täysin kokeilemaan sellaista menetelmää, jota on aikaisemmin tehty, niin sen me ollaan liian suuresti annettu esimerkiksi työllisyysnäkökohdelle siellä Kainuussa painoarvoa, kun ei ole uskallettu olla. Ja just tätä varovaisuusperiaatetta, mitä mä puhun ydinvoimassa, niin varovaisuusperiaate olisi pitänyt tässäkin menetelmässä olla se, että pikkuhiljaa ottaa käyttöön, kun nähdään, että toimiiko se vai ei. Kuinka paljon sitä saastunutta vettä tulee. Et kyllä mun mielestä niin kuin kaivosteollisuus on sellainen, jossa on mahdollisuuksia, mutta virheistä on opittava, ja sitä ei saa pätkääkään vähitellä sen riskejä. Kiitos. Johannes. Joo, nämä 2050 ohjeelliset tavoitteet on hyviä, että ne ikään kuin piiskaa teollisuutta uudistamaan energiatehokkaampia tuotantotapoja ja myöskin sitten teknologian kehittämiseen. Meillä on hyvä esimerkki tämä autoteollisuus, jossa teidänkin ryhmissä monet kiinnitti huomiota, niin siinähän on onnistuttu yllättäen täyttämään ne tavoitteet, että on kehitetty diesel- ja bensiinimoottorien teknologiaa ja sitten myöskin lähdetty näitä hybridimoottoreita nopeammin rakentamaan. Mutta oleellista on siinäkin se, että saadaan myös muut osallistumaan. Jos EU yksin tekisi tätä, niin se veisi kilpailukyvyn omalta tuotannolta, että pitää saada myös muun maapallo tällaiseen vastaavan suuntaiseen tavoitteeseen mukaan. Ja näin vuoden kansainväliset ilmastosopimusneuvottelut on erityisen tärkeitä tässä suhteessa. Ja sitten tästä kaivostoiminnasta, niin useimmat maat käyttää joko tämmöisiä konsessiomaksuja tai sitten kaivosveroa, jolla se varmistaa, että sille maaperän omistajavaltiolle jää tuloja siitä kaivostoiminnasta. Tämä on se reitti, mitä Suomen pitäisi selvittää. Itse asiassa edellisen hallituksen aikana uusittiin kaivoslakia. Se oli siellä kokoomus, keskusta ja vihreät mukana, mutta tätä ei saatu, että sen sijaan hiukan maanomistajien siivua kasvatettiin, mutta sen sijaan tätä niin kuin perimmäistä ratkaisua, että miten varmistetaan se, että Suomelle ja suomalaisille veronmaksajille on hyötyä siitä, jos meidän maaperästä luonnonvaroja kaivetaan, niin siihen ei löydetty oikeata ratkaisua varmaankaan tuolla kierroksella. Ja meillä on tietysti laskettu, että kun me saadaan työtä siihen itse louhintaan ja lievään jatkojalostamiseen, se riittää, mutta se ei välttämättä riitä, niin kuin nämä pohjoisen Suomen tapaukset nyt osoittavat. Ja tähän pitää palata juuri tämän tasapuolisuuden vuoksi, että useimmat muut maat kuitenkin tekee niin, että ne vaatii siitä sen lisäsiivun sille valtiolle, jossa kaivostoiminta harrasti. Ja Pia, niin, no ensinnäkin kokoomukselle riittää yksi sitova tavoite, eli tämä päästötavoite. Eli me ei tarvita mitään muita kuin se yksi tavoite, johon suuntaan sitten kunnianhimoisesti pyritään. Mutta siinä täytyy olla niin kuin maltillinen, että kunnianhimoa pitää olla, mutta pitää olla myöskin realisti sillä tavalla, että asettaa riittävän kauas sen tavoitteen. Et mä en todellakaan halua sitä, että kun ajatellaan niin kuin Euroopan kilpailukykyä, jossa on kaksi keskeistä asiaa, työvoiman hinta ja energia. Että me niin kuin tieten tahtoen asetamme itsemme paljon huonompaan asemaan kuin muut maanosat, jotka eivät ole niissä yhtä kunnianhimoisissa tavoitteissa mukana. Että mä en ole niin idealistinen kuin vihreät tässä asiassa, vaan ehkä enemmän niin kuin käytännönläheinen.
Sitten tähän kysymykseen niin kuin ulkomaisten kaivosyhtiöiden toiminnasta Suomessa, niin siinäkin mä oon vähän eri linjoilla kuin edelliset puhujat siinä mielessä, että me tarvitaan Suomeen investointeja. Ja esimerkiksi kaivosteollisuus on yksi tyyppi esimerkki sellaisesta teollisuuden alasta, joka on hirveän niin kuin kallista toteuttaa. Se etsintä ja sitten se alkuvaiheen toiminta, ennen kuin se alkaa tuottaa. Ja sen takia ne ulkomaiset firmat on tänne tulleet, koska Suomesta ei ole löytynyt riittävästi pääomia eikä yrityksiä, jotka olisi pystyneet tai halunneet siihen satsata. Ja kaivosvero on niin kuin ajatuksena kaunis, mutta itse lähtisin siitä, että verotus kohdistuu sitten niihin tuottoihin, mitä siitä saadaan. Että muuten me ei niitä investointeja tänne saada. Että kyllähän me voidaan niin kuin kauniissa juhlapuheissa sanoa, että kumpa ne ulkomaiset toisi tänne rahaa ja työpaikkoja, mutta jos me sitten heti ollaan siihen jo alkuvaiheen tilanteeseen laittamassa suuria veroja, maksuja ja todella työläitä lupaprosesseja, niin ei sitä sitten tarvitse ihmetellä, että miksei niitä investointeja tänne saada. Kiitos kovasti. Ja EU-kurssilaisten ja Euroopan tarjoajien puolesta tahdomme kaikille panelisteille lahjoittaa kotimaista Iittalan lasia täältä Hämeestä, Euroopan sydämestä belgialaista suklaata sekä Euroopan rotten tuoreimman julkaisun. Eikö anneta raikuvat aplodit näille panelisteille? Ja EU-kurssalaisia pyydän jäämään muiden puolesta. Oikein paljon kiitos.